Mierfon. Eihän nää oo kenenkään, onks nää ollut vai ei? Tappakaa vaan. Puolustustyötä Pistetään hengiä. Hei, tulkaa joku perään, joku meitsi, tappakaa joku se. Täällä on lisää. Siis Nää ne ombresit oli ne, jotka me tapettiin siihen ulkopuolelle. No kaukkaa. Noniin, tappamaan näitä. Ja sit mukaan tulee audio CD, missä kurmuttaa monologeja. Ei, tää on se sama gruppi, joka me pistettiin palasiksi siihen city ulkopuolelle. Massa. Mennään pelastaa Eleanoritut. Sitten me ollaankin melkein human alueella. Otesettiin joku söpö pikkunen roolipelikylä sieltä. Kelatkaa jos nyt tänne hyökkäistä tuolla silti, kuinka me saattais vähän vineen. Me ollaan jossain. Aina voi sanoa, ettei me tiedä.